Mitäköhän kello on? Se on jo 10. Joten mä nousen. Enkä makoile enää tuossa sängyllä. Mulla onkin jo päivänvaatteet päällä. Jäi eilen. Lähes on mennyt syömään. Tää on varmaan naamiainen. Isä! Onko jokin hätänä? Onks tää mun aamiainen? Onhan se. Okei. Mut milloin menen äidin luo? Sitten kun olet käynyt siellä ulkoilun kanssa, niin sitten menet sinne äidin luo. Mutta minä lähden töihin, kun minulla ei ole vielä alkanut tuo kesäloma, niin hei hei. Moikka. No, mä menen nyt sitten vaikka ulos, kun ei mulla ole tekemistä. Miksei aina voisi olla näin kaunista?